Moro moro kaikille ja tervetuloa kattoo REAGOI-kanavaa taas tänäänkin. Vitsi chilli, kevät on täällä. Kun on noita ihan uskomattomia säitä, niin kuin eilen oli, niin meitsi ei silloin julkaise näitä videoita, koska mun mielestä meidän kaikkien pitää nauttia auringosta niin paljon kuin sitä onkin. Eli siinä on, mä julkaisin siitä eilen vähän infoa, eli mun mielestä se on vaan hyvä koko meille communitylle saada vähän aurinkoa, ulkoilmaa ja all that. Mutta tänään me reagoidaan 7 ihmeeseen. Ihmisten aikakaudella tämän pallon päällä. Mä alustan nopeasti vähän. Mä tiedän, teidän mielestä mä välillä papatan tähän alkuun vähän paljon, mutta mä oon tällainen papattaja, joten let's go. Nämä ihmeet on mun mielestä ihan sairaan siisti juttu. Ja mun mielestä meidän kannattaa muistaa aina, että suurinta osaa asioista ihmiset ei tiedä. Science on tosi hyvä työkalu ihmiselle ymmärtää enemmän elämästä ja ihmisten maailmasta, todellakin. Mutta muistakaa, se on näin pieni präntti todellisuuden tietoudessa. Eli siinä, mitä universumi on kaikki se, niin me ei tiedetä ja se muuttuu koko ajan. Ja me tiedetään 0,000000001% asioista. Toi ei nyt ole faktaluku, mutta mä tarkoitan vaan sitä, että oikeasti kannattaa pitää korvat auki, silmät auki sille, että sä et tiedä oikeastaan mitään. Ja mä en tiedä oikeastaan mitään. Ja mun mielestä nämä 7 ihmettä on tosi hyvät muistutukset niistä. Mä en näistä tiedä niin paljon, joten mennään videon pariin ja katsotaan vähän, minkälaisia ihmeitä ihmiset on pystynyt aikakausien läpi tämän pallon päällä luomaan. Muista ihmeessä tilaa tää mun kanava, meitsi arvostaa sitä sikana ja siten sä pääset Suomen lämminhenkisimpään community, missä reagoidaan ihan kaikkeen elämän ja kuoleman välillä. Muista myös tykkää tästä videosta ja kerro kommenteissa, mihin haluaisit, että reagoidaan seuraavaksi. Let's go, lähdetään kattoo uskomattomia ihmeitä maailmassa. We explore the secrets of the 7 wonders of the world. Ja mä laitan aina pauselle, kun mä puhun, niin että missaat mitä tää henkilö puhuu tässä. Jos sun englanti ei ole maailman vahvin, niin ei hätää, mä aina selitän vähän, laitan pauselle ja selitän, että mistä tässä papatetaan. Let's go. Let's take a look at the mysterious Mayan city, Chichen Itza, where researchers accidentally discovered new artifacts and caves just 3 years ago. We'll also uncover how people in this forgotten city built an empire in the desert, and why the Taj Mahal almost had a black replica next to it. Mä oon ollut toi Jesus Cristo-patsas, mä oon ollut siellä Rio de Janeiros, Brasiliassa, plus nämä maijalaiset kaupungit on musta niin mielenkiintoisia, musta tuntuu, että me ei ymmärretä niitä kulttuureja yhtään. Only 3% of our viewers are currently subscribed to our channel, so if you Sama mun kanavalla, suuri osa teistä ei oo subannut, joten subatkaa nyt, kiitos. enjoy our videos, make sure to click that button. And now, let's start with Chichen Itza. Käykää myös seuraa toi Top Luxury, siellä on tosi hyviä informatiivisia videoita. Ja sit aloitetaan. Chichen Itza, ensimmäinen ihme tämän pallon päällä. In Mexico. The Mayan civilization is one of the most remarkable civilizations in history, and their influence can be observed across Latin America to this day. They developed sophisticated writing methods, advanced systems of astronomy, and a 365-day calendar that could accurately predict solar eclipses. With the help of the latest radar technologies, archaeologists are discovering new Mayan cities to this day. Miettikää! Täällä on ollut ennenkin meitä uskomattomia, isoja, mahtavia sivilisaatioita, jos me ei vieläkään tiedetä paljon mitään, niistä on niin kauan aikaa. Oikeasti musta tuntuu, että moderni ihminen helposti on vähän ylimielinen päässä. Et me kelataan, että tämä mitä me ollaan nyt rakennettu, nämä pilvenpiirteet ja tämä on parasta ja fiksuinta ja älykkäintä, mitä on ikinä tehty. Rehellisesti mä en usko, että se on niin. Mä uskon, että on ollut eri aikakausina erilaista älykkyyttä, erilaista fiksua informaatiota, mutta se, mikä on parempi tai huonompi, sitä ei kannata oikeasti ajatella liikaa, että me ollaan parhaat, koska me keksittiin atomipommi. Se voi olla silleen, ollaanko me tyhmempiä. Let's go. One of the most fascinating places of the Mayan civilization is the city of Chichen Itza. It was built in proximity to 4 cenotes that served as sources of fresh water. However, in one of these, archaeologists discovered something interesting. They found thousands of objects in the so-called sacred cenote, including artifacts made of gold and other valuable materials. They also found human skeletons.
This cenote served as a place of ritual for the Mayans, including bloodletting and human sacrifice to the rain god. With that in mind. Okei, myös ne uhras ihmisiä jumalille niinku osamaijoista. Mä veikkaan, että se on osamaijoista, mutta tossa puhuttiin just siitä, että tuolla löydettiin tuollainen rituaalijärvi, missä on suoritettu niitä juttuja, sieltä löytyi kultaa ja kaikkea. Katsotkaa, jos ne olisi oikeassa. Let's take a look at this impressive city. In total, Chichen Itza is home to 26 Mayan ruins, including the famous 30-meter tall pyramid called El Castillo. Built between the 9th and 12th centuries, the pyramid served as a temple. It is surrounded by 4 stairways with 91 steps each. With the addition of the final step at the platform, a total of 365 steps lead to the pyramid, which is also the number of days in the Mayan calendar. The pyramid also has 9 terraces believed to symbolize the 9 stages of heaven according to the Mayan belief. On top of that, El Castillo is not a single pyramid. During the 1930s, archaeologists found that inside the pyramid is another pyramid temple. Vitsi, kelatkaa mitä arkkitehtuuriinkin ne on voinut tehdä. Kun me mietitään menneiden ajan ihmisiä, niin me jotenkin mietitään sellaisia, tietsä, luolamiehiä. Mutta siellä on oikeasti ollut myös uskomaton arkkitehtuuri, taidetta, kalenteri, joka on samantyyppinen kuin meillä, joka osasi ennustaa auringon pimennyksiä. Niillä oli matematiikkaa, niillä oli kieli, niillä oli kirjoitus. Silleen, we don't know what's Among going other on. things that they found was a red jaguar-shaped throne inside this second temple. Just recently, in 2015, researchers made yet another amazing discovery under El Castillo. They found another cenote beneath the temple, which is believed to hold sacred significance for the worshippers. Since excavation... Eli siinä on niinku pyramidi, jonka sisällä on pyramidi, ja 3 vuotta sitten tämän videon tulosta löydettiin, että sen pyramidin alla on freaking pyramidi. At Chichen Pyramids Itza on pyramids have on also pyramids. uncovered human remains. Researchers believe that El Castillo was a place of human sacrifice, and the hidden cenote acted as a connection between the human remains and the afterlife. Other phenomena can be observed twice a year when the sun rays come from a certain direction. On the outer ring of El Castillo, visitors can see a massive serpent shadow descending from the top of the pyramid, and at the base of it is the head. There are probably many... Eli ne on tehnyt myös niinku varjon kanssa tuossa arkkitehtuurissa, että varjo näyttää käärmeeltä. Nämä on more tiennyt, things mitä to ne tekee. explore. Chichen Itza was rediscovered more than 150 years ago, with excavations ongoing for over a century. However, only 1/5 of the site has been excavated so far. Just in Vasta 1/5 tuota Chichen Itzan kaupungin aluetta on tutkittu. We have no idea what's going on. Tää on niin mielenkiintoista, me tullaan ikuisesti oppimaan lisää. Tätä mä tarkoitin sillä, että 0,00000% universumin infosta me tiedetään, koska nämä on vielä ihmisten luomia asioita. Mutta miettikää, että joo, täällä on paljon juttuja. 2019, researchers looking for sacred cenotes accidentally discovered a cave system containing more than 150 Mayan ritual objects. These discoveries may finally give archaeologists some clues to the fall of Chichen Itza. Whether we will find more secrets in these caves remains to be seen, but it is clear that this Mayan ruin has more stories to tell. Wow! The Colosseum in Italy. Okei, sit seuraavaksi Kolosseumi. Vähän lähempänä meikäpoikia, eli Italiassa. Ancient Rome was famous for their brutal gladiator fights and chariot races. Under the motto of bread and games, they already understood how to entertain their people, and today we can only imagine the atmosphere during these events. In total... Siis toi sanoi hyvin, että me voidaan vaan kuvitella, minkälainen tunnelma tuolla on ollut. Miettikää, kun me ollaan katsoa nykyään jotain foodista, live-tapahtumia, tälleen näin, niin siellä on ihan sairas tunnelma ja meininki. Miettikää, kun on jotain gladiaattoritaisteluita. Ihmiset vaan karjuu, sylkisuus. Crazy. Rome had over 200 of these venues, but none of them was as grand and magnificent as the Colosseum. Construction of the Colosseum started in 72 AD, with most of the funds coming from the Roman conquest of Jerusalem. The construction of the Colosseum was no small feat and remains one of the most refined examples of architectural achievement. Yli 2000 vuotta vanha. Se aloitettiin rakentaa 72 ennen ajanlaskun alkua, ja se on vieläkin tässä kunnossa. Totta kai sitä varmaan jotenkin kunnostaa, mutta se, että siitä on mitään jäljellä, on jo ihme. Of its time.
The secret behind the Colosseum's longevity is the concrete mix used in construction. Romans used a sticky mortar made of lime and volcanic ash. And while today's concrete is around 10 times stronger, it seems like their concrete has great resistance over time. Starting with a 13-meter deep foundation, the Colosseum was built up to 5 levels and reached a height of 50 meters. The structure required large quantities of travertine stone, which was transported from the quarries of Tivoli, around 30 kilometers away. Miettikää, 30 kilsan päästä niiden piti tuoda sitä materiaalia, ja ilmeisesti tämä on materiaali, joka on tehty jostain laava-ashes, laavatuhka plus joku lime joka on niinku tosi kestävää. Et meillä on kovempaa meidän materiaalit tänä päivänä lähes 10 kertaa, mutta toi kestävyys on ilmeisesti vielä parempi kuin meidän kiven kestävyys tänä päivänä, tai concrete, mä en ole varma miten suomennetaan. To get the stones to the top, laborers used wooden cranes with a weight at the back to support the load. Close to 100,000 laborers took part in the construction, and after less than 10 years, it was all completed. The oval-shaped arena stood 50 meters tall, 100,000 laborers took part in the construction, and after less than 10 years, ne teki se alle 10 vuodessa valmiiksi. It was all completed. The oval-shaped arena stood 50 meters tall, 190 meters long, and 156 meters wide. Building something at that scale without many advanced tools in such a short time just shows how advanced their building skills already Nämä were. roomalaiset oli ihan next The level. first games in the arena lasted for 100 days, and for the following 200 years, the Colosseum remained the central venue for the most bloodthirsty sport of all time, gladiator fighting. Most gladiators were convicted criminals or prisoners of war and were given martial arts training all year at special schools. During the games, most of these fighters died in the amphitheater after battling powerful opponents and the scorching sun for hours. Gladiator fighting was Noi gladiaattorit oli siis rikollisia tai sotavankeja, jotka sitten treenattiin todella koviksi taistelijoiksi, ja sitten tämän jälkeen ne joutui niinku amfiteatterin taisteluun, että katsotaan ketkä pääsee tonne Kolosseumiin asti. Uskomaton, niinku, ne oli siellä kymmeniä tunteja kuuma auringon alla ja suuri osa kuoli siellä. Banned towards the end of the 4th century, as the church declared that such brutality had no place in the civil world. Other games continued for many more decades, and the Colosseum became the starting point for our modern stadiums. Ai, Colosseum oli se niinku, prototyyppi meidän moderneista stadioneista. Ja tuossa myös mainittiin, että kirkko lopulta oli silleen, guys, onks tää skillisti liian savage tää juttu, tää gladiaattori juttu, pitäisikö lopettaa? Ai. Tää on hieno video. Okay, sit Petra The story of Petra goes back 2,000 years when Arabian nomads settled on a desert terrain in southern Jordan. The settlers, called Nabateans, chose this location because of their experience of life in barren deserts and rocky mountains. They were able to use their knowledge of this particular environment to gain an advantage over their enemies. In addition, their settlement became the meeting point of 6 major spice trade routes. The settlers started providing shelter and water along the trade routes and charged tolls to foreign traders crossing their territory. Within a few years, these former nomads started controlling a big chunk of the spice trade. As the settlers grew rich, they started establishing a state in the desert, including a capital city that they named Rakhmu. Using early rock-cutting techniques and simple tools, they carved the capital out of sandstone. The most important buildings, like the monastery and the treasury, were tyyppejä vaan, jotka teki tullin tohon. Ja alkoi niinku, kun jengi vei mausteet edestakas, niin ne otti tullimassia siitä. Sitten se kasvoi se porukka, ja nyt se alkoi niinku, sit ne alkoi carve, niinku, mikäkään se sana on, mutta sille tekee tosta kalliosta tollasia uskomattomia rakennelmia. Plastered and painted with bright rose colors to give them an exquisite look. In addition, they were masters in saving water. The residents developed a system of conduits and dams to harvest, store, and distribute rainwater all year. Even though the region only had 6 inches of rain every year, the Nabateans survived thanks to their water conservation techniques. With time, the Nabatean started growing and hit its peak toward the end of the 1st century, when the capital was home to 20,000 people.
But during the time of the Roman expansion, the city became a Roman province and was renamed Petra. The flourishing city started declining in the 4th century when sea trade routes and new routes up north largely replaced the routes through Petra. A few years into this decline, Petra was devastated by a massive earthquake. Many of its structures were destroyed, and that proved to be the final nail in the coffin. Despite some restoration efforts, Petra was essentially abandoned by the 7th century. Petra's ruins resurfaced in 1812 when Swiss explorer Johann Ludwig Burckhardt reintroduced them to the world. Since that time, explorers have continued to unearth the once great city from the desert sand. Petra's excavation formally began a century later, and archaeologists have identified over 800 lost monuments at the site. Wow, miettikää, että se on ollut niin kauan käyttämättömänä, että se katosi vähän. Ja sitten toi Ludwig bla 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 löysi, ja nyt sieltä etitään tai poistetaan hiekkaa ja katsotaan ja löydetään uusia näitä rakennelmia tai löydetään ne uudestaan. However, they have uncovered just 15% of 15% the city, and vasta most of the löytynyt. remains are still buried underground. Wow! Suurin osa The sitä Taj kaupunkia on vielä Mahal maan in alla. India. With 7 to 8 million visitors per year, the impressive Taj Mahal is India's most visited building. Lying on the right bank of the sacred river Yamuna, the Taj Mahal was built during the reign of Mughal Emperor Shah Jahan. After losing his third and most loved wife, he wanted to build a fitting memorial to express his love. Oh my god, toi jäbä, se oli niin rakastunut se vaimo, joka ikävä kyllä menehtyi, että se rakensi sille tän Taj Mahalin. This guy ballin'. He ordered the construction of an extravagant mausoleum, the likes of which had never been seen before. Wow. Construction started in 1631, and over the next 2 decades, around 20,000 workers built the Taj Mahal. Since Mughals controlled most of South Asia, materials from all over the continent were brought to the construction site with elephants. The main structure was completed 17 years later and included a 35-meter central tomb surrounded by 4 minarets. These minarets were designed with a slight outward tilt to ensure that they fell away from the tomb in the case of a collapse. The Taj Mahal is recognized around the world because of its white marble exterior, and equally impressive is its interior, which is decorated with 40 different... Pakko käydä Intias. Oikeesti mä toivon, että YY reagoi kanavalla joskus. Tulee vielä, että mä pystyn tehdä vaan videoita sille, että mä matkustan ympäri maailmaa, kuvaan teille siistejä juttuja ja reagoin niihin. That's the goal. Different types of precious stones. The elaborate stonework and expensive decorations meant that the cost of the building exceeded 32 million Indian rupees at the time, which is the no mä en nyt tiedä, mitä equivalent of $1 billion today. Toi maksoi miljardin tehdä! Bro! This makes the Taj Mahal comparable to the Great Pyramid of Giza as one of history's most expensive burial sites. According to a myth, the Emperor Shah Jahan was so proud of his creation that he wanted to build a black Taj Mahal across the river. It would be entirely built of black marble. This replica was to serve as the final resting place of Shah Jahan himself, who also wanted to connect the 2 tombs with a golden bridge across the river. However, he didn't get the chance to build another one. He already spent too much of the empire's treasures on the first Taj Mahal, and that's why his son put him under house arrest when he gained control over the empire. Wow, myytti kertoo. Eli muistakaa, myytit on myyttejä, eli älkää ottako niitä faktoina, mutta ne on mielenkiintoisia tarinoita ja niitä voi pohtia, mitä ihmisyydessä tapahtuu. Se halusi rakentaa toisen mustan tällaisen Taj Mahalin ton viereen, siinä on joki välissä, kultainen silta, tiedätkö, ballin blingit ja kaikki. Mutta lopulta se oli käyttänyt siis niin paljon, koska tiedättekö te, se käytti kansan varoja tähänkin Taj Mahaliin. Jengi on kärsinyt kyllä tämän rakennelman vuoksi. Se pitää myös muistaa, että sen poika laittoi sen house arrest, eli periaatteessa pidätti sen. Oli sillä, sä et lähde enää himasta, että faija sä oot seonnut. Ja sitten sitä ei ikin tullut sitä mustaa Taj Mahalia. Christ the Redeemer in Brazil. Ai, Kristo! Mä oon ollut tuolla. Recent structure that serves as a symbol of Christianity all around the world. Wow. Originally, the statue was envisioned as Jesus carrying a cross in one hand and a globe in the other. However, the design got changed, and now it stands at a height of 30 meters, and with outstretched arms that have a reach of 28 meters. Also known as Cristo Redentor, the statue is placed atop Rio de Janeiro's Mount Corcovado, which towers more than 700 meters. Mä katson, jos mä löydän jonkun kuvan musta tuolla, mä laitan se tähän vierelle. Above the city.
The statue was originally designed into clay pieces in France before being shipped to Brazil, where it was remade with concrete. Because of its massive size, the statue was transported to the top of the hill in parts, where it was assembled on an 8-meter pedestal. Okei, mä en tiennyt että se oli niinku osissa vietiin tonne kukkulan päälle, koska se on ihan sairaan iso kukkula ja sinne on jyrkkä nousu. Niin ne on vienyt se osissa sinne ja sit laittanut kasaan. Christ the Redeemer is the third largest Jesus statue in the world, and while the other entrants on this list are ancient, it was built quite recently, in the 20th century. That's why many observers wonder why Christ the Redeemer is on a list of 7 wonders that also includes marvels like the pyramids, the Great Wall of China, and Chichen Itza. One reason is that Christ the Redeemer has massive influence on a large population in Brazil and the rest of the world. And when the modern wonders of the world were chosen in an online vote in 2007, the statue received many votes due to its large publicity. Christ the Redeemer's impact on Rio de Janeiro is undeniable. The statue has come to define the city and has become an important part of the culture. Almost 2 million people visit the site every year because of its spiritual hold on millions across the world. Overall, tens of millions of people voted for the modern world wonders. But what do you think? What would your top 7 list look like? Alright, tää video oli tällä kertaa tässä. Toi mainitsi fiksusti tossa, että on modernit Wonders of the World, vanhempia Wonders of the World. Tässä ei esimerkiksi ollut pyramideja, mitkä kuuluu tähän täysin, mikä on meille vaan hyvä juttu. Me päästään reagoimaan myös muihin erilaisiin Wonders of the World tulevaisuudessa. Nämä 7 oli uskomattomia. Tää Kristo on tosi hieno, mutta jotkut näistä oli mun mielestä niin paljon uskomattomampia kuin tämä. Mutta tässä vaiheessa meitä kiittää ihan sikana teitä siitä, että katsoitte. Kertokaa kommenteissa, mikä näistä oli teidän mielestä uskomattomin, ja mihin tällaiseen te halusitte, että mä reagoin seuraavaksi. Muistakaa myös tilata mun kanava. Meitsi lopettelee tässä vaiheessa. Kiitos sulle ihan sikana, että katsoit. All love, peace and love, my people. Tsekataan.